Petteri Koponen, nyt on voittotili avattu Montpellier edessä. Onko pukukopissa ja omassa päässä vähän helpottuneempi fiilis tällä hetkellä? No totta kai, että tänne ollaan tultu vain yhden jutun takia ja se on hakea voittoa. Että ekas pelissä pelattiin hyvin Ranskaa vastaan ja varmaan yksi mun ainakin maajoukkueura parhaimpia pelejä, mitä ollaan maajoukkueekaan pelattu. Ja taisteltiin oikeasti kisoissa Euroopan mestariin vastaan ja voitosta vietiin jatkoajalle, ei saatu palkintoa. Sitten ehkä söi vähän energioita, Israel-pelissä ei oltu oma itsemme, ei pelattu hyvin ja sitten koottiin mun mielestä hyvin tänään itsemme ja koko joukkue pelasi hyvin ja Venäjä kanssa oli tehnyt hyvin läksynsä ja mutta totta kai tuntuu aina paremmalta pistää peli tiukaksi ja voittaa loppuhetkillä, että sopii näköjään Venäjä vastaan meille toi loppuhetkien taktiikka. Jotkut sanoi, että Suomen joukko on vähän väsynyt, mutta tänään sitä ei näkynyt kentällä, kaikilla jalka liikkuu aika mukavasti. No joo, kyllä oltiin ihan eri energialla kuin eilen Israeliin vastaan ja totta kai. Ja varmasti en mä voi valehdella. Kyllä joka jätkä ihan varmasti painaa, että kolme peli putkeen ja se on kova rypistys ja tuolla meidän pelityylillä välillä, niin kyllä se väsymys sitten vielä korostuu välillä ja sitten se näkyy myös heitoissa ja näin, mutta ei se ole kumminkin ainoa tapa, millä me voidaan menestyä ja nyt tulee hyvä päivä, niin kuin aika välipäivä ja sitten ollaan taas valmiin kahteen vikapeliin ja lähdetään hakemaan jatkopaikkaa tosissaan. Ja tietysti niin kuin sanoit, voidaan olla väsyneitä, mutta jos ja kun tulee voittoa, niin antaako se vähän lisää potkua sinne väsyneisiin jalkoihin? No totta kai. Niin kuin mä sanoin, että se on ainoa syy, miksi täällä ollaan, että haetaan voittaa tästä jatkopaikasta. Ja sitten niin kuin mä sanoin, se Ranska-peli oli siinä mielessä, että pelattiin yksi parhaimmista peleistä, mitä ollaan pelattu, mutta ei saatu palkintoa. Että sitten Israelin peli tosi niin kuin huono peli meiltä ja näin. Ja tänään sitten niin kuin taisteltiin ja saatiin se vihdoin se voitto. Ja totta kai se vähän helpottaa. Ja nyt niin kuin turnaus alkaa meidän osalta taas ihan uudesta näkökulmasta, että kaikki on omissa käsissä ja lähdetään hakemaan jatkopaikkaa ihan tosissaan. Niin ja näissä turnauksissa varsinkin tänä vuonna, kun systeemi on muuttunut, niin pitää voittaa oikeat pelit. No näinhän se on ja totta kai pitää voittaa ne oikeat jengit ja näin, mutta totta kai nyt meillä on kaksi peliä jäljellä, lähdetään voittaa molempia ja mä en näe mitään syyt, miksi me ei voitaisi niitä voittaa, mutta kyllä meidän pitää taas tehdä läksymme ja olla valmiit niissä molemmissa peleissä, että me ei voida antaa yhtään siimaa, että on se luokan joukkueet vastassa, että kyllä meidän pitää olla molemmissa peleissä tosi valmiit. Ja mites se sun viimeinen peli siinä, se kun heitit pisteen korin, mistä, oliko sovittu kuvio? No ei, siinä jäi vika hyökkäys, pyysi palloisen skriini isolta ja sen jälkeen he vaihtoi sen ja sitä ajattelin, että siinä on, lähdetään hyökkää siinä vaiheessa, että jos heitto menee ohi, niin on vielä mahdollisuudet hyökkäys ribaan ja tällä kertaa se meni sitten sisään ja totta kai se tuntui hyvältä, että sitten oli pari aika vapaat ennen sitä ihan niin kuin about samalta kohtaa ja nekin tuntui jo tosi hyvältä, pomppi ulos, mutta kannattaa heittää lisää ja onneksi meni se vika tällä kertaa sisään. Ja kaikki pelaajat on sanonut, että tiedettiin, että vikassa puolustuksessa pistää Matti Nuutinen Fritzoni, että Matti hoitaa. No just näin, että kyllä Massa tekisi hyvä duunia. Mun mielestä siinä oli Fritzonin laskeleitakin, mutta ei vihelletty. Onneksi meni ohi ja sitten otettiin voitto. Että kyllä Massa, niin kuin mä sanoin, ja koko joukkue, niin kaikki täytti roolinsa ja loistaa puolustus Massalta. Ja miltä se tuntui, kun pääsi ulvomaan sinne 5000 susifanin eteen voittoa juhlien? No totta kai hyvältä, niin kuin mä sanoin, että se on se syy, minkä takia täällä ollaan. Ja voitot vaan lasketaan, että tämä tulos urheiluun ja totta kai se oli vapauttava fiilis koko joukkueelle ja tästä ollaan hyvillä fiiliksillä voidaan lähteä eteenpäin ja turnaus on vielä kesken, niin kuin ei pitää pikkuhiljaa siirtää katseet seuraavaan peliin ja alkaa keskittyä sinne, mutta kyllä tämä voitto niin kuin avasi meille taas ihan uusia mahdollisuuksia. Ja huomenna leputetaan jalkoja. No just näin, että kyllä niin kuin tulee hyvä paikka vapaapäivää ja leputetaan kanssa päätä, että jos saisi yhdet kunnon yöunet, että nukkun mennyt 4 ja 5 nukkuun nyt, niin jos siis vähän aikaisemmin ja ei olisi kroppa ihan, niin no totta kai tämäkin auttaa, kun peli oli tänään jo vähän aikaisemmin ja ei kävisi niin kierroksilla, eikä tarvitse ehkä miettiä niitä pelijuttuikaan niin paljon, että saa vähän niin kuin pääkikoppa vapaat korikset tekee hyvää, niin sitten ollaan taas täynnä intoa.